Palaamme housuun huomenna. Koste. Mitä sit jos perjantaina kuusin housuni taas? Ja lauantain taas housut kastuessa. Sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai housut kastuessa. Ja sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai housut kastuessa. Ja sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai housut kastuessa. Ja sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai taas housut kastuessa. Sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai housut kastuessa. Ja sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai taas housut kastuessa. Sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai housut kastuessa. Ja sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti. Perjantai mä kuusin housuni taas. Ja lauantai taas housut kastuessa. Sunnuntai taas paidan lakanat. Mä en kastu enää koskaan, kastu enää. Just joo, mä kusin housu vielä 13V ja kusen housuun edelleen. Antais mun virtusongelmista, ei sen enää pitäis olla mahdollista. Mut täytyy myöntäks asiaa, mä käytän vieläkin vain pohjaa. Mä kusen housuun säännöllisesti, etät totta oikeesti.